Viime kerralla ostan asuntoja podcastissa. Tyytyväinen henkilöstö, koska ne tekee sitten tyytyväiset asiakkaat. Niin, et missä mä niinku seuraan mun varallisuuden kehitystä. Se taitaa lähteä muistaakseni 20 000. Tuo sähköposti asiakasmäärä kasvu tuossa sähköpostilistalla on jo niinku 60 000. Niin. Miten voi saada korvausta menetetystä vuokratulosta? Lue lisää osoitteessa if.fi/vuokranantaja. Tänään ostan asuntoja podcastissa. Se raha on ollut tuottamassa kuitenkin niin kuin asunnoissa ja lähtökohtaisesti paremmin kuin pörssissä, niin mä en ole jäänyt paitsi siitä tuotosta. Meillä on paljon tämmöistä lainaa, että me ostetaan kerrostalo, myydään asunnot, maksetaan se laina pois. Ja sä sait vuokrakeisarititteli, mä sain erikoinen peluritittelin sieltä suursijoittajan lisäksi. Hei, nyt tuli mahdollisuuksia. Asunnot on pitkästä aikaa kerrankin alennuksessa ja voi tehdä hyviä diilejä. Ja nyt neuvottelen pankin kanssa lainat uusiksi. Ja... Flatco on johtava vuokranantajan elämää helpottava palvelu. Flatco sähköistää vuokraustoiminnan paikka riippumattomaksi asuntohakemuksesta vuokravalvontaan asti. Flatco.fi. Ostan asuntoja podcast, näkemyksiä ja kokemuksia asuntosijoittamisesta ja vuokranantajana toimimisesta. Vieraina asuntosijoittajia ja vuokranantajia erilaisilla strategioilla, kokemuksilla ja näkemyksillä, joista saat uusia ajatuksia ja oppeja. Isäntänä Hali Hulu. Tuotoltaan hyviä asuntosijoituskohteita on tällä hetkellä vaikea löytää. Asuntosalkurakentaja.fi ostaa kokonaisia kerrostaloja ja neuvottelee diilejä isommista uudiskohdekokonaisuuksista ja pystyy tarjoamaan näistä sijoitusasuntoja suoraan omalle sisäpiirilleen alle markkinahintojen. Sisäpiiriläiset saavat tiedon ja esitteet sähköpostilla uusista kohteista ensimmäisenä. Liity osoitteessa asuntosalkurakentaja.fi. Tuohon lisäisin sen vielä, että jos ajat kääntyisi niin kuin oikein huonoiksi, sitä ei ole kuitenkaan koettu niin kuin pitkään aikaa, niin mä kuitenkin lähtisin siitä, että me tultaisiin pärjäämään silloin vielä huomattavasti paremmin. Eli mä pyrin näkemään niin kuin huonot ajat sellaisina, että ne tarjoaa sitten niin kuin mahdollisuuksia. Ja me ollaan jo siinä koko luokassa, että me toivottavasti pärjätään niiden haasteiden kanssa ja pystytään viemään firmaa. Ei pelkästään eteenpäin, vaan oikein niin kuin vielä vauhittaa sitä toimintaa silloin, kun ajat on haastavat. Aika näyttää. Sitten kun oikeasti tulee haastavat ajat, että pystytäänkö siihen, mutta se on ainakin tavoitteena. Mä itse uskon, että toi toimii just noin. Ja kun sä mainitit siitä LinkedIn-postauksen ajattelusta, niin nyt kun meillä on Suomessa taisi ensimmäistä kertaa mennä 1 000 000 osakesijoittajan raja rikki, niin totta kai siellä on erilaisia osakesijoittajaprofiileja ja samanlaista löytyy sitten asuntosijoittajien joukosta, että siellä 1 000 000 löytyy sellaisia, jotka niin kuin aina ennenkin, niin tulee ostaneeksi niitä osakkeita huipulla ja sitten kun tulee se romahdus, niin ne myy paniikissa pohjalla, kun luulee, että ne vielä siitä laskee 50% tai 80%. Niitä on ollut aina ja niitä tulee aina olemaan, mutta ehkä sitten kuitenkin siellä on sellainen niin kuin sellainen piirakkakuva, että se piirakan osuus, jossa on myöskin niitä, jotka on sanonut, että sitten kun seuraavat pohjat tulee, niin sitten he alkaa ostelemaan siellä pohjan lähellä, niin ehkä sellaisen piirakan osuus siitä koko ympyrästä on sitten kuitenkin vähän kasvanut, että ei niiden kaikkien hännät mene koipien väliin, jotka on uhonnut, että he tulee sitten, he kyllä ostaa sitten pohjilla, että siellä on varmaan sellaisia, jotka tulee sitten asuntosijoittamisessa tai osakesijoittamisessa, niin on analysoinut kohteita ja jatkaa sitä työtä, vaikka kurssit laskee ja uutiset on huonoja, jotta sitten olisi valmiina ostamassa, kun sitä euron tavaraa saa 50 sentillä, jos sellainen nyt sitten tulee, mutta sellaisenkin ajattelun määrä on varmaan niin kuin lisääntynyt, kun on tätä tietoa saatavilla ja osa pystyy niin kuin jo siitä laumasta erottautumaan. Joo, mä oon ihan samaa mieltä. Asuntosijoittamisessa on mun mielestä jo vuosia puhuttu siitä, että on vaikea löytää niin kuin kohteita. Mä luulen, että se vähän niin kuin rajoittaa tiettyjen toimijoiden niin kuin kiinnostavuutta asuntomarkkinaa kohtaan. Että ne tulee ihan varmasti apajille sitten takaisin, jos asunnot muuttuu jollakin muotoa vielä houkuttelevammaksi. Mä oon itse osakesäästäjänä vähän just tuollainen. Mulla ei ole osakkeita tällä hetkellä. Vaimo aloitti vähän aikaa sitten
osakesijoittamisen niin vähän niin kuin hänen kauttaan tuossa tuommoisia pieniä sijoituksia tehty, mutta mä osakkeista just mun mielestä niiden arvostustasot on ollut niin kuin pitkään korkealla, ne on niin kuin kehittynyt tosi niin kuin hyvään suuntaan, mutta mä oon pitänyt toistaiseksi niin kuin rahaa niin noissa asunnoissa ja vähän niin kuin odottanut sitä hetkeä, että jos ne sieltä joskus tulee niin kuin alaspäin, niin sitten mä sijoitan niihin. Monesti sanotaan osakesijoittamista, että se, että kannattaa olla markkinoilla, että muuten jää sitä tuottoa niin kuin tulematta. Ja niinhän se onkin nyt, jos ei ole ollut markkinassa vuoden varmaan mitään 2009 jälkeen tai jotain, niin että se on tullut kalliiksi odottaa. Mutta esimerkiksi niin kuin mun kohdalla se raha on ollut tuottamassa kuitenkin niin kuin asunnoissa ja lähtökohtaisesti paremmin kuin pörssissä, niin mä en ole jäänyt paitsi siitä tuotosta. Mutta sitten jos osakkeet tosiaan laskee ja siellä on niinku selkeästi mahdollisuuksia, niin ihan hyvin ja mielelläni sijoitan myös sitten silloin niin. Nimenomaan tuollaisen ajattelun oppiminen ja mahdollisuuden tunnistaminen niin edellyttää sitten vähän sitä, että silloin kun ne kurssit on korkealla, niin jatkaa tutustumista niihin osakkeiden alla oleviin yrityksiin, niiden liiketoimintoihin ja niiden johdon taitoihin ja että huomaa sen, että okei, tuossa on nyt huonoilla tunnusluvuilla varustettu hyvä yritys ylihintaisena, ja sitten kun ne hinnat puolittuu, niin sitten osaa katsoa, että onko nämä hyvät yritykset nyt hyvällä hinnalla niin, että tässä on sitä turvamarginaalia, että ennemmin tai myöhemmin nämä on todennäköisesti sitten taas tuplakurssissa myöhemmin, että se on siinä vähän sitä vaikeaa peliä. Että se on vaikeaa. Se on meille asuntosijoittajalla ainakin mulle ollut samalla tavalla helppoa kuin sulle, että kun ei ole tarvinnut pitää rahoja käteisenä, kun on aina löytänyt hyvän asuntosijoituskohteen. Joo, just näin. Tosi vaikeaa niitä yhtiöitä oikeasti niin kuin analysoida, jos miettii vaikka niin kuin omaakin firmaa, että joku ulkopuolella sitä analysoisi tietämättä niin kuin meidän toiminnasta, niin ulkopuolelta käsin vaan, niin onhan se niin kuin todella vaikeaa ja se vaatii hirmuisesti aikaa. Että ehkä mä olisin siellä osakepuolella just semmoinen, että jos vaan niin kuin hinnat, kaikkien osakkeiden hinnat vaikka puolittuu tai jotain muuta sellaista, niin ehkä mä laittaisin sitten, jos ei olisi aikaa mahdottomasti analysoida silloin, niin mieluummin vaan sitten laittaa vaikka jonkun indeksi ja saa sen keskiarvotuoton sieltä ja ajattelee, että ne on keskimääräisesti halpoja ne osakkeet, niin sillä ehkä niin kuin, toivottavasti siinä pärjäisi. Vuokraovi on suosituin vuokra-asuntojen markkinapaikka, jossa hyvää vuokrakotia etsivät vuokralaiset ja niitä tarjoavat vuokranantajat onnistuvat löytämään toisensa helposti. Vuokraovi.com. Teillä on tätä kasvutarinaa ollut sen verran paljon, ja kun näitä kerrostaloja ostelee, niin sitten on alkanut päästä myöskin tuonne valtamedian palstoille, ja välillä tulee kivaa ja välillä tulee vähemmän kivaa, että tuosta kun katsoo Henri Neuvonen, niin löytyy, että Keski-Suomen vuoden nuori yrittäjä 2022, niin se on tosi positiivista ja kivaa, ja sitten tuossa alkuvuodessa oli vähän Tampereen paikallismediassa ainakin ja vähän valtakunnallisessakin mediassa, niin jonkinmoista mediahässäkkää, missä ei nyt varmaan sitten ollut niin kauhean kiva olla omalla nimellään mukana ja vastailemassa kysymyksiin, joihinkin kysymyksiin ei varmaankaan sopimusteknisistäkään syistä saanut tai voinut vastata. Joo, kyllä. Joo, vähän harmillisesti tuli alkuvuoteen sitä negatiivista kirjoittelua, että yleensä kun me ollaan noita kerrostalokauppoja tehty, niin ei niistä ole media silleen niin kuin kiinnostunut. Ja mehän myydään niin kuin lähes meidän kaikki asunnot, kun me ostetaan ne vuokrattuna, niin me myydään myöskin ne vuokrattuna eteenpäin, eikä ne vaikuta asukkaisiin niin kuin millään tavalla. Sitten tuossa Tampereen kaupassa ehkä yhdistyi semmoinen useampi tekijä, mikä sitten vähän triggeröi sitä, että se sitten niin kuin mediaan niin kuin pääsi. Ja aika paljon siellä oli sellaisia niin kuin huhuja ja epäilyksiä, että mitä me tullaan niin kuin asukkaille ja muille niin kuin tekemään. Ja me kuitenkin päätettiin sitten niin, että lähtökohtaisesti me yritetään ottaa kaikki vuokralaiset niin kuin mahdollisimman hyvin niin kuin huomioon. Ja yritetään, meillä oli kuitenkin tarkoituksena niin kuin myydä ne asunnot niin kuin eteenpäin. Ja me ajateltiin, että paras tapa myydä ne on silleen, että yrittää etsiä niille sellaiset sijoittajat uudeksi omistajaksi, jotka jatkaisivat sitten niitä vuokrasuhteita niin kuin eteenpäin, kun epäilyt kohdistuu just siihen, että irtisanotaanko me nyt kaikki vuokralaiset sieltä pois, ketkä on pitkään siellä asunut ja korotetaanko vuokria. Kumpaakaan näistä toimenpiteistä ei nyt sitten tehty, että ei ole irtisanottu asukkaita eikä olla korotettu vuokria ja ollaan pyritty etsimään nyt sitten sijoittajia siihen omistajiksi, niin otettaisiin
pyritty ainakin ottamaan kaikki vuokralaiset mahdollisimman hyvin huomioon, mutta mediahan ei noista asioista silleen kirjoita. Se ei ole seksikästä kirjoittaa tolleen, että joku on hyvä vuokraantaja. Mutta näistä epäilyksistä ja tämmöisistä niihin sitten paljon helpommin sitten tartutaan, ja ehkä ollaan saatu vähän turhaankin tuommoista musta maalaamista, mikä on tosi harmi, koska me muuten koko meidän toiminnassa pyritään just tähän rehellisyyteen ja toimimaan oikein, ja sitä pystyy aika vahvasti niin kuin romuttaa muutama toimittaja näin niin kuin halutessaan. Negatiiviset uutiset taitaa myydä tutkitusti niitä medioita paljon paremmin kuin tällaiset positiiviset, että mullakin oli oma identiteetti löytyi yhtenä päivänä valtamediasta. Oliko se vuokrakeisari nimikkeen alla, ja seuraavana päivänä tuli pyyntö, että tulisitko tällaiseen, mihin sijoitat tänään palstalle kertomaan, että minkälaisiin asuntosijoituksiin tällä hetkellä tähtäät, niin totesin vaan, että en nyt mielelläni haluaisi tulla, kun eilen lyötiin se vuokrakeisarin leima otsaan, niin ihmettelin vähän sitä, että minkä takia täytyy niitä asioita oikein niin kuin kunnolla vääristellä, kun sen vuokrakeisarileimalla niin todettiin, että tienaa 9800 euroa vuodessa. Eli puolet siitä, mitä uuden hyvinvointialueen johtaja tienaa kuukaudessa. Että ei niin kuin ihan tarkoituksella oltaisi niin ilkeitä, että luodaan tuollaisia mielikuvia, jotka ei ollenkaan totta. Että niin kuin säkin sanoit, niin keskitytään noihin asiakkaisiin, ja mulla sitten toiminnan ollessa vähän erilaista, kun mä oon tällainen ostaja pidän, niin mun asiakkaita on ne vuokralaiset. Niin kun mä oon tässä toistakymmentä vuotta kerännyt niiden palautteita, niin kun siellä 100% on tyytyväisiä olleet, niin ei siellä näitä vuokraloodi palautteen antajia 1/5 tähteen, niin kun ei niitä ole olemassakaan. Ei se mua häiritse yhtään, mutta mä aina vähän niin kuin ihmettelen, että kuka hyötyy siitä, että sitten mua kuvataan vuokrakeisariksi jossain valtamediassa. Joo, mäkin olen yrittänyt vähän opiskella tota median tavallaan toimintatapaa, niin ne elää kyllä ihan eri maailmassa kuin me muut ihmiset, ja niiden kanssa pitää kyllä toimia tietyllä tavalla, ettei altistu niille riskeille, mitä siellä puolella niin kuin on. Että sitten kun suursijoittaja ostaa sijoitusasuntoja tai myytiin suursijoittajalle, niin mä sitten tietysti yritän blogeissa kirjoitella sitä, että niitä blogeja lukevat tai mun sisältöä kuuntelevat, niin ne nyt sitten kuitenkin ajattelisi, että ehkä me ollaan tässä kuitenkin pitkäjänteisiä suomalaisia kotimaisia omistajia, kun me pidetään niitä sijoitusasuntoja, eli niitä vuokrakoteja meidän omistuksessa 20, 30, 40 vuotta. Ehkä me nyt ei olla sitten sellaisia treidaavia suursijoittajia, vaan ehkä me ollaan pitkäjänteisiä omistajia, jotka pyrkii tarjoamaan sellaisia meidän asiakkaille sopivia vuokrakoteja, niin joskus ne maailmat on ihan niin erilaisia, mitä ne on käytännössä ja minkälaisia mielikuvia luodaan, mutta ei ne tunnu, ne asiakkaat sitten, ne vuokrakoteja tarvitsevat, niin ei ne tule kyselemään, että no minkälainen vuokrakeisari sä oot. Joo, näinpä. Sä sait vuokrakeisaritittelin, mä sain erikoinen peluritittelin sieltä suursijoittajan lisäksi. Ei ole kauhean mairitteleva sekään. Joo, siis se ei ollut mulle henkilökohtaisesti laitettu, että mä pääsen vielä paljon kevyemmällä kuin sinä pääset, mutta kuulun kuitenkin siihen kymmenykseen, joka tienaa sen hyvinvointialueen johtajan kuukausipalkan puolikkaan verran vuodessa vuokratuloja, niin sillä pääsi siihen vuokrakeisarien 10%, siihen parhaaseen 10%. Niin. Toimittajilla olisi vähän ehkä opettelemista myöskin noiden verotietojen kanssa. Mun tekisi ainakin mieli kirjoittaa aina, kun verotiedot julkaistaan, millä tavalla, mikä se tieto on, mikä sieltä julkaistaan ja mitä kaikkea jää tavallaan niin kuin pois. Mutta se päivä on tarkoitettu vaan semmoisiin klikkiotsikoihin, että sen taustalla on oikeasti hirveästi paljon kaikkea muutakin, mikä on sitten julkista. Kyllä. Yleensä mulla onneksi nykyään menee jo aika nopeasti ohi nämä, ja muistelen sitten aina näitä hyvä vuokranantaja hashtaggeja, että se on kuitenkin sitten se oikea tapa, että tykkään kyllä aina vähän liian helposti lähteä se enteri niihin sarkasmisiin
someviesteihin, mutta oma tekeminen sitten kuitenkin fokusoituu siihen hyvän vuokranantajuuden edistämiseen ja itse siihen pyrkien, että kyllä se business sitten kasvaa ja niitä euroja tulee sitä kautta parhaiten, kun pyrkii aidosti olemaan hyvä siinä, mitä tekee ja vilpittömästi pyrkii hyvään, niin sieltä se tulee sitten pitemmällä aikajänteellä. Niin kuin sä sanoit jossain kohtaa, että ne, jotka kieroilemalla menee, niin ne voi olla niin kuin nyt siellä vetämässä ja voittamassa, mutta ne ei ole niin kuin 5 vuoden päästä enää samat haastajat. Näin mä uskon kanssa, että jos oikeasti koko ajan toimii oikein, niin kyllä se niin kuin sitten lisää sen mediankin kynnystä tavallaan niin kuin vääristellä sitten asioita, niin eiköhän se totuus siellä sitten loppuviimeen kuitenkin voita. Kiinnostaako sinua uudisasunnot Suomen kasvukeskuksissa? Peapin asunnot sijaitsevat hyvillä paikoilla ja ne suunnitellaan toimiviksi kestämään aikaa. Vakavaraiselta ja luotettavalta yhtiöltä hankittu uusi asunto on huoleton ja helposti vuokrattavissa. Saat tiedot uusista kohteista sähköpostiisi ennen julkista ennakkomarkkinointia liittymällä avainasiakkaaksi osoitteessa peapkoti.fi/avainasiakas. Tästä päästäänkin seuraavaan asiaan, mistä sä kerroit jo tosi paljon siellä ensimmäisessä haastattelussa 3,5 vuotta sitten, niin sulla oli paljon tällaisia päivittäisiä rutiineja, joilla sä pidät sitten niin kuin mielen ja kehon kunnossa, niin ootko viime vuosina huomannut jotain sellaisia uusia asioita? Säädätkö sä näitä rutiineja ja poistatko sä jotain ja lisäätkö sä jotain? Joo, mulla oli silloin hyvät rutiinit ja muuten täytyy kyllä sanoa, että mä oon lipsunut kyllä niistä niin kuin pahasti, että mulla on ne tuossa vieläkin ylhäällä ja mä oon yrittänyt ottaa itteeni niskastakin ja ruveta taas noudattaa niitä, niin koska se lisää hyvinvointia ihan aivan valtavasti, mutta en ole onnistunut läheskään samalla tavalla niin kuin tässä viime aikoina niitä niin kuin noudattamaan. Onkohan mä yrittänyt lisätä tai muuttaa, niin no, muuttanut mä oon silleen, että mä oon jättänyt niitä pois ja karsinut niitä, niin, mutta oikeasti ne pitäisi kyllä saada niin kuin takaisin. Mulla on joskus tässä just tälleen keväällä, kun on nytten täältä lumeet sulanut ja aurinko paistaa, niin mulla on ainakin niin kuin aamulenkki sille, että herää aikaisin suoraan lähtee saman tien pihalle ja juoksee vaikka parikymmentä minuuttia tai jotain muuta, niin vitsi, se on kyllä hyvä alkupäivälle. Mä oon sitä nyt ihan pari kertaa tässä tehnyt ja on silleen, että ei vitsi, että tämä pitäisi ottaa joka päivä niin kuin tavaksi, mutta en ole siinäkään nyt onnistunut, niin joudun tälleen rehellisesti toteamaan, että ei ole kauhean hyvin mennyt, mutta suosittelen kyllä kaikille niin kuin rakentamaan tämä oman rutiiniverkoston kuntoon. No mitäs kirjat? Viimeksi sä kerroit, että sä oot lukenut jo nuoresta pitäen paljon, niin ootko jaksanut pitää lukemisharrastusta yllä? Luetko uusia kirjoja vai alkaako tulemaan sellaisia kirjoja, joita sä oot todennut niin kuin kestosuosikkeiksi, että kertaat? Joo, no kirjojen lukemista mä oon onneksi paremmin pitänyt sitä tässä yllä ja mä oon melkein täysin siirtynyt niin kuin äänikirjoihin. Että niitä tulee kuunneltua paperikirjoja, en ole vähän aikaa nyt lukenut. Ehkä jotain, mitä on kirjahyllyssä noita niin välillä selannut sitten läpi. Esimerkiksi mulla on nyt, mä oon kohta kuunnellut uudestaan ton Steve Jobsin elämänkerran uudestaan. Mä ajattelin, että se sopii tähän mun tilanteeseen hyvin, että sielläkin on vähän isommassa mittaluokassa vielä kaikenlaisia haasteita ja muita, niin niitä on ihan kiva kuunnella, niin tuntuu omat ongelmat sitten niin kuin pienemmiltä. Ja sitten mä ajattelin, että mä tykkäsin kanssa sitä Elon Muskin omaa elämänkerrasta, niin mä ajattelin, että mä kuuntelen sen niin kuin tuohon perään sitten myöskin niin kuin uudestaan. Että on ollut vähän niin kuin toistoa kyllä siinä mielessä tässä. Onko tullut uusia aihealueita, mihin sä oot alkanut keräämään kirjastoon kirjoja tai kuunnellut kirjoja? Onko tämän yrityksen kasvu johtanut uusiin aihealueisiin? Onko tämä taloudellinen tilanne, inflaatiot, onko ne aiheuttanut jotain? Oletko sinä alkanut opiskelemaan jotain uusia aihealueita tässä viimeisen parin vuoden aikana? No johtamista ainakin siitä, olisinko ehkä joku 4 kirjaa lukenut tai kuunnellut siitä tässä viimeisten vuosien aikana. Et silloin just kun rupesi henkilöstömäärä lisääntyä, niin tuntui siltä, että ehkä hyvä opiskella sitä puolta vähän niin kuin lisää. Mutta muuten en nyt muista äkkiseltä, että olisiko jotain niin kuin, sitten muuta niin kuin sellaista tiettyä aihealuetta, missä olisin kasvattanut tietoutta. Niin en ole esimerkiksi sä, Harri, niin sä seuraat huomattavasti
paremmin ja tutkit näitä erilaisia maailmantilanteita ja muita, että mä oon ollut vähän huonompi niin kuin siinä, että mä oon ollut enemmän semmoinen, kuka on pyrkinyt sitten kattonut vaan mitä maailma on tuonut tullessa ja toiminut sen mukaan, että se ennustaminen on kuitenkin niin pirullisen vaikeaa tuossa taloudessa. Tuntuu, että ne, ja tästä sanotaankin vähän, että nuo ekonomit on vähän silleen aika monesti väärässä, niin mä ajattelin, että no ei vitsi, että jos mäkin lähden jotain ennustaa, että mihin suuntaan tämä talous kehittyy, niin en mä ainakaan parempi siellä ole kuin henkään. Tietyllä tavalla sä oot ihan oikeassa, että kun mulla on enemmän tällainen sijoittajan hattu, niin mulla on aikaa ja mulla on mielenkiintoa, mulla ei ole yritystä kasvatettavana eikä henkilökuntaa johdettavana, niin mulla on enemmän aikaa. Mutta jos ihan ollaan realistisia, niin mullahan oli ensimmäiset 10 vuoden kiinteät korot joskus 2016. Ja osittain ne tuli sen takia, että mulle tarjottiin silloin 2 vaihtoehtoa, olikohan se 0,02% oli 10 vuoden kiinteän ja 12 kuukauden muuttuvan välinen ero, niin ei ollut kovin vaikea päätös ottaa se korkoriski pois sillä 10 vuoden kiinteällä. Mutta siinä sitten varmaan just silloin, kun juteltiin viimeksi, niin mulla tuli sellainen, että mä olin siihen asti olettanut tästä finanssikriisistä nämä velkaelvytykset ja tilapäiset kaikki toimenpiteet, että ne on niin kuin tilapäisiä, että tässä oikeasti nämä korot alkaa nousemaan ja keskuspankkiirit on vastuullisia ja finanssipolitiikot on vastuullisia, että tätä ei niin kuin jatketa loputtomiin. Ja sitten kun sitä oli niin kuin loputtoman pitkä aika jatkunut, niin sitten mä vaan niin kuin kysyin, että onkohan mä opiskellut ja onkohan mä ajatellut nämä asiat nyt oikein. Mä vaan pistin sellaisen, että lue kaikki uudestaan, opiskele kaikki uudestaan sillä asetelmalla, että ei näillä ole joko mahdollisuutta tai niille ei ole aikomustakaan ruveta tällaiseen vastuulliseen keskuspankkipolitiikkaan, eli nostamaan korkoja ja painamaan taseita alaspäin, kun niitä oli jo pitkään sitä likviditeettiä sinne liikepankeille lisätty, niin mä vaan lähdin sitten opiskelemaan sitä kautta. Mulla on vaan ihan sattumalta ikään kuin uusi mielenkiintoinen alue ja semmoinen, mitä sä sanoit, että lomalla vähän niin kuin resetoin, niin mä vaan sitten ajattelin, että no resetoin nämä omat aivot ja käännän kaikki päälaelleen ja alan opiskelemaan, että keksinkö osoittaa omat oletukseni vääräksi, että nämä kiinteät korot ei mulle tuokkaan kohta sellaista hyötyä, kun nämä korot lähtee nousemaan ja ihan vaan sitä kautta lähdin sitten siinä hyvissä ajoin ennen kuin tuli mitkään koronaan liittyvät elvytystoimet, niin mä olin jo ne asiat niin kuin opiskellut ja omia näkemyksiäni muuttanut tai erilaisille skenaarioille todennäköisyyksiä asettanut. Ja kyllähän se sitten mulle sijoittajana osui vähän niin kuin sattumankauppaa kohdalleen, että onhan siitä ollut iso hyöty, mutta ihan sattumasta se tavallaan lähti tai vaan semmoisesta omasta mielenkiinnosta, että onkohan mä nyt oikein nämä mun kaikki oletukset asettanut, että miten se olisi maailma onkin ihan erinäköinen oikeasti. Joo, aivan. Miten sä oot viimeisten vuosien aikana itse, niin kuinka paljon sulla on ollut muuttuvaa korkoa ja kuinka paljon kiinteitä korkoa? Muutamaa salkussa olevaa uudiskohdeasuntoa lukuun ottamatta, niin jossa on nämä muuttuvakorkoiset taloyhtiölainat, jotka mun salkossa kaikki on jo lyhenee, eli mulla ei ole ollut tällaisia pitkän lyhennysvapaan uudiskohdeasuntoja, mikä on yksi syy, minkä takia mulla on hyvin vähän uudiskohdeasuntoja, kun ei niitä löydy. Niissä lainat lyhenee, mutta kaikki omat lainat, oman yrityksen lainat ja sitten meidän sijoitusyhtiön, taloyhtiölainat, niin kaikki on niin kuin pitkissä kiinteissä koroissa. Ei sen takia, että meillä olisi ollut näkemystä, että nämä korot kohta nousee, vaan sen takia, että poistetaan yksi riski, jotta voidaan keskittyä sitten niihin asioihin täysillä, joihin me itse voidaan vaikuttaa. Just näin. Kyllä me koko ajan sitä keskustelua käyty, että otetaanko taas kiinteet ja kyllä siitä mun opiskelusta on mun mielipiteeseen ainakin ollut vaikutusta, mutta ei kyllä kollegaakaan ole tarvinnut niin kuin ylipuhua, että ollaan kyllä helposti saavutettu yksimielisyys, että ei oteta riskiä siitä, että ei tiedetä eikä voida mitenkään vaikuttaa, että poistetaan riski siitä, mihin meillä ei ole mitään kykyä vaikuttaa ja keskitytään sitä omaa hommaa tekemään niin paljon paremmin, että voidaan nämä kiinteät korot
pitää siellä yhtälössä mukana ja aina joku kohde joskus löytää. Joo, just näin mun filosofia on vähän niin kuin samanlainen, että korkojen ennustaminen on kuitenkin niin kuin vaikeaa, tai ainakin mä pidän sitä vaikeana. Siitä ei ole kauhean montaa kuukautta sitten, kun sanottiin vielä, että korot ei tule nousemaan vielä pitkään aikaa. Ja mä olin sitä mieltä silloin jo, että en mä usko noihin ennustajiin taas. Ne voi olla ihan yhtä hyvin oikeassa, tai ne voi olla ihan yhtä hyvin väärässä. En tiedä yhtään millä todennäköisyyksillä. Mutta silloin vielä, kun tästä mennään vähän taaksepäin, niin se suojautuminen korkojen nousua vastaan on ollut oikeasti älyttömän halpaa. Niin kuin se riippuu sitä instrumentista ja millä tavalla se tehdään, mutta mun mielestä halvimmillaan se on maksanut ehkä niin kuin noin parikymmenystä niin kuin marginaaliin tietyllä tavalla lisää, niin sä saat jonkinlaisen suojauksen sille päälle, joko täysin kiinteänä tai sitten jonkun osittaisen, riippuen vähän mitä instrumenttia sinne käyttää. Niin mun mielestä se on niin halpa hinta siitä, että se kannattaa niin kuin se kiinteä niin kuin siinä tapauksessa ottaa. Meillä on paljon tämmöistä lainaa, että me ostetaan kerrostalo, myydään asunut, maksetaan se laina pois. Niihin lainoihin ei ole mitään syytä ottaa sitä suojausta, mutta sitten tänne meidän pitosalkkupuolelle, niin kyllä mä oon siellä niin kuin suojannut niitä. En ihan kaikkia lainoja, mutta kuitenkin niin kuin merkittävä osa niistä lainoista. Mutta jäi kyllä harmittamaan, etten suojannut ihan kaikkia. Olisi pitänyt se tehdä, se oli niin halpaa vielä vähän aikaa sitten. En ole nyt uusia tarjouksia pyytänyt, ei ollut tarvetta, mutta mun käsittääkseni ne on nyt niin kuin aivan eri hintaluokissa ne suojaukset, mitä ne oli vielä joku aika sitten. Etsitkö löytöjä asuntoflippaukseen? Haetko tuottavia kohteita, osta ja pidä salkkuusi? Meitä asuntosijoittajia kiinnostava kauppapaikka on huutokaupat.com. Tietyllä tavalla tästä opiskelusta ja ikään kuin sen aallon niin kuin edessä kulkemisen oppimisesta, niin kyllähän siitä vähän sitten aiheutuu sellaista tietynlaista stressiä, kun ainakin kuvittelee pystyvänsä vähän niin kuin kulkemaan tällaista vallitsevaa mielipidemaailmaa edellä, että kun ekonomistit ja keskuspankkerit sanoo, että inflaatio on tilapäinen, niin mä tein kyllä sellaisia hajautussijoituksia, joissa hyvin korkeilla todennäköisyyksillä omilla papereissani, että no ei sata varmasti kyllä ole, jos inflaatiolla tarkoitetaan tätä kuluttajahintojen nousua, että ei se nyt ollut mikään rakettitiedetutkintoa vaativa, että pystyi selvittämään, missä ne tilaustoimitusketjujen ongelmat makaa ja kuinka suuria ne on ja missä mittakaavassa se tulee vaikuttamaan, että jos vaan niin kuin valtamediauutisista kuunteli, että Biden kävi ratkaisemassa Los Angelesin satamaongelmat, niin ei paljon tarvinnut kaivaa, kun löysi, että ratkaisu oli se, että siirrettiin ne laivat sinne ulkomerelle odottelemaan. Joo. Tiesi kyllä hyvin, että mitään ei ollut ratkaistu, mutta ne poistui siitä niin kuin näkyvistä sillä tavalla, että niitä ei niin kuin rannalta kameroilla tai droneilla kuvattu. Joo, just näin. Se on aika rohkea väite sanoa just jotenkin tolle, että inflaatio on väliaikaista. Ehkä niitä on vähän niin kuin pakko olisi sanoa, mutta en mäkään tuommoisiin lausuntoihin kyllä paljon niin kuin usko. Ja nyt on sitten taas sellainen aika, että ei oikein välttämättä viitsi kovin paljon sanoa edes ääneen missään sosiaalisessa mediassa, että miltä tämä Euroopan taloustilanne nyt näyttää ja mistä se johtuu ja mitä tulee tapahtumaan, kun tällä mallilla jatketaan, koska niin moni tuntuu olevan ihan muissa maailmoissa ja vaikka niin kuin ne laittaisikin tuonne menemään, niin aika harva sitten pystyy tarttumaan ja moni ei halua tarttua sen takia, kun se ajatus niissä on sellainen, mikä ei tunnu niin mukavalta. Et ihan sata varmasti me tiedetään, että me ei voida niin kuin massiivisilla EU-alueen elvytyspaketeilla samanaikaisesti tukea fossiilisten polttoaineiden kysyntää Venäjältä ja tukahduttaa fossiilisten polttoaineiden tuonti Venäjältä. Niin näin niin kuin samanaikaisina toimenpiteinä niin ne ei tule ikinä niin kuin onnistumaan. Et tätä me ei olla vielä niin kuin alettu kertomaan yleisesti ja katsotaan mitä käy. Ei mulla ole mitään kristallipalloa, mutta näkee niin kuin sellaisia odotuksia ja vaatimuksia, että pitäisi niin kuin heti laittaa ne kaikki fossiiliset hanat kiinni EU:n toimesta ja kukaan ei ole valmistautunut henkisesti siihen, että jos vaikka Venäjä laittaakin itse ne kaikki hanat kiinni, mitä tapahtuu. Tämmöisistä asioista keskusteleminen niin joutuu vähän niin kuin itsensä kanssa juttelemaan ja eikä ne ole niin kovin kivoja ne kaikki johtopäätökset, mitkä niistä tulee, kun
niin samalla tavalla näiden keskuspankkien uutisoinnit, niin kun ne on vähän niin kuin puun ja kuoren välissä, että ei ne voi mitenkään, kun jos Kiinassa on Shanghaissa 25 miljoonaa ihmistä lockdownissa ja satama-altaat täynnä laivoja odottamassa, kun tehtaat on kiinni ja satamat on kiinni, niin mikään keskuspankkiirin toimenpide ei pumppaa sitä öljyä eikä maakaasua maasta enempää, eikä niitä saa niitä kontteja eikä tehtaata sieltä liikkumaan. Et se on niin kuin ihan satavarma juttu, että jos sitten halutaan sitä kuluttajahintojen nousuvauhtia lieventää, niin ainoa mahdollisuus, miten se voi tehdä, niin on kysyntää painamalla. Ja kun kysyntää painetaan väkisin, niin silloin kyllä sitten tasapainottuu, kun ei osteta tavaraa, niin tasapainottuu kuluttajahinnat, mutta ei tee hyvää taloudelle. Eikä yhtään kateeksi, että en ole tekemässä päätöksiä niiden asioiden suhteen, että sekin on jo raskasta seurata, vaan näitä uutisia ja tietoja ja kerätä faktoja, että miltä se tilanne just nyt näyttää. Joo, kyllä, just näin. Sitten tässä voi just miettiä sille, että nuo kaikki haasteet, mitä tässä on ja tulee eteen kaikille, varsinkin nuorille yrittäjähenkisille, niin te voitte yrittää sitä kristallipalloa pyöritellä, että minkälaisia mahdollisuuksia sieltä mahdollisesti sitten tulee ja pyrkii sitten niitä sitten niin kuin hyödyntää, että jos vaikka nyt sitten raaka-aineiden hinta tai muu nousee tosi rajusti, niin ehkä sitä joku yhtiö täällä Suomessakin pystyy sitten voittoa jollakin sitten tekemään. Ehdottomasti, eli mä en ole lopettanut asuntosijoitustoimintaa ja mä en ole pessimistinen meidän asuntosijoitussalkuissa olevien kohteiden pitkäjänteisestä, pitkäaikaisesta vuokrauskysynnästä, että sillä tavalla on just sitä samaa mieltä, mitä säkin sanoit, että tässä voi olla lyhytaikaisia pomppuja ja haasteita ihan kaikilla, mutta pitkäjänteisesti sellaisten asuntojen tarve, mitä meillä on tarjolla, niin niitä tullaan kyllä jatkossakin tarvitsemaan ja sitä kautta kysymään. Ja myöskin sitten se, että mitä enemmän tekee sellaista yritystoimintaa, oli se sitten työpanokseen tai tuotantoon liittyvää toimintaa, niin kun se on sellaista, että siihen liittyy aitoa tarvetta, niin sitä vahvemmalla on, vaikka hetkellisesti tuntuukin tiukalta, mutta ihan varmasti tullaan suomalaisissa taloyhtiöissä jatkossakin tarvitsemaan putkimiestä ja sähkömiestä ja remonttimiestä. Ja ihan varmasti tullaan tarvitsemaan hoitajia, ihan varmasti varhaiskasvattajia. Että jos niin kuin miettii siltä pohjalta, että onko tässä mitään tulevaisuutta edessä, niin voi ainakin ajatella, että sellaisissa tehtävissä, oli ne sitten palkkatöitä tai yrittäjän töitä, joille on olemassa aito korkean prioriteetin tarve, niin niissä asioissa itsensä kehittäminen, niissä yrittäjänä toimiminen, niitä raaka-aineita tai materiaaleja tai osakomponentteja tai lopputuotteita tuottamalla, niin on varmaan pitkällä aikajänteellä ihan suhteessa aina, suhteellisesti ainakin hyvässä tilanteessa, ja Suomessa asuntoja tarvitaan. Kyllä, ja jos nyt joku skenaario johtaa siihen vaikka, että asuntojen hinnat niin kuin laskee, niin mun mielestä silloin voi reagoida just silleen, että sä jäädyt siinä tilanteessa ja oot silleen, että ei vitsi, että nyt mun sijoitusten arvo niin kuin laski, ja sitten ehkä myy paniikissa pois, kun kaikki muutkin myy halvalla ne eteenpäin, tai sitten voi suhtautua just silleen, että hei, nyt tuli mahdollisuuksia, asunnot on pitkästä aikaa kerrankin alennuksessa ja voi tehdä hyviä diilejä, ja nyt neuvottelen pankin kanssa lainat uusiksi ja keksin kaikki mahdolliset keinot, mistä saa rahaa asuntojen ostoon ja sitten kasvattaa toimintaa. Ja sitten muutaman vuoden päästä, kun hinnat on palautunut ja ehkä noussut sen ylikin, niin huomaa, että ai vitsi, että tulipa tehtyä järkeviä liikkeitä. Nämä on just niitä asioita, mitä sanoin, että kannattaa kuunnella ne sun jutut sieltä 3,5 vuoden takaa. Että nämä niin kuin asuntosijoittamisen ansaintalogiikat, niin ne on vähän sellaisia ajattomia, hyvin pitkäjänteisiä, että totta kai tulee erilaisia mahdollisuuksia ja haasteita lyhytjänteisesti erilaisten talous- ja velkasyklien myötä ja erilaisten kriisien myötä, mutta sitten kun otetaan se aikajänne tarpeeksi pitkäksi, niin ne asuntosijoittamisen ansaintalogiikat, niin ne on siellä kuitenkin toimimassa, että jos on sitten jossain maassa, missä on säädelty toimintaa niin paljon, että asuntosijoittamisen harjoittaminen ei ole niiden logiikoiden pohjalta järkevää, niin sitten ei voi harjoittaa. Jos Suomessa muutetaan pelisääntöjä,
tuosta vaan lennosta, niin sekin voi tarkoittaa, että ne asuntosijoittamisen perinteiset ansaintalogiikat lakkaa toimimasta. Sitten ei voi mitään, jos ne säädökset on sellaisia, että se asuntosijoittaminen ei enää onnistu, mutta ei tällä hetkellä ole tiedossa selkeitä, hyvin lähellä olevia päätöksiä, jotka totaalisesti romuttaisi nämä asuntosijoittamisen kannattavuuden elementit, niiden toimivuuden täällä Suomessa, niin kaikkea ei voi niin kuin vaan aina nähdä negatiivisesti, että pitää katsella niitä tietoja, ja jos ei näe mitään sellaista, että tämä 25 vuoden aikajänne tässä jollain tavalla logiikaltaan romuttuisi, niin sitten vaan asuntosijoittaminen ainakaan mä en ole vielä lopettanut. Kyllä, just näin. En mäkään usko, että ne perusfundamentit siellä muuttuisi. Jos kävisi silleen, että ne muuttuisi oikein niin kuin radikaalisti ja tehtäisi joku iso muutos Suomessa, mihin mä en kyllä usko yhtään, kun yleensä kun täällä tehdään tähän päätöksiä, niin ne on sitten prosentin kymmenyksiä johonkin suuntaan, mitä jotain lukua niin kuin muutetaan, niin ne ei ole radikaaleja. Mutta jos se tuntuu siltä, että nyt tästä asuntosijoittamista tuli täysin kannattamatonta toimintaa, niin mä oon edelleen sitä mieltä, että silloin saattaa olla just niinku todella hyvä mahdollisuus taas niinku tarttua siihen. Jos kaikki hyljeksii sitä, niin se saattaakin olla kaikkia oikein tilaisuus, kun vaan huomaa sen hopeareunuksen siinä asiassa. Kyllä, ihan samaa mieltä. Asuntosalkurakentaja.fi-sivustolta löytyy artikkeleita asuntosijoittamisesta sekä ilmaiseksi ladattava Näin sijoitat menestyksekkäästi asuntoihin e-kirja. Myös kolmiosainen asuntosijoittaminen osakeyhtiön kautta artikkelisarja on hyvä tietopaketti yhtiön kautta sijoittamista harkitsevalle. Sisäpiiriläisille uusi aineisto tulee sähköpostiin. Liity osoitteessa asuntosalkurakentaja.fi. Vielä, että palataan tässä lopussa vähän niin kuin konkretiaan, niin tämä rahoitus on aina sellainen tietynlainen haaste, kun tämä toiminta kasvaa, että se ihan alku asuntosijoittajalla menee mukavasti, jos on palkkatöissä ja siellä saa sitä lähes asuntolainaehtoista tulohankkimislainaa, jossa sitten ihmettellään, että no minkä takia tätä pankkia ei yhtään nämä vuokratuottoprosentit ja kassavirrat kiinnosta, vaan niitä vaan kiinnostaa noin mun palkkatulot, niin kyllä se sitten valkenee, kun siellä pankissa kerrotaan, että nyt noi palkkatulot ei enää riitä tulohankkimislainoihin, että nyt homma seis. Niin sitten joutuu ikään kuin uudestaan sen järjestämään sen oman ajattelunsa. Ja toinen on sitten, kun perustaa yrityksen puhtaasti tätä asuntosijoittamista ja vuokraustoimintaa varten, niin huomaakin, että niitä 25 vuoden matalakorkoisia lainoja ei sitten saakaan sinne yritykseen, että taas joutuu ottamaan aika lisää ja keräämään pääomia ja hakemaan rahoitusta ja löytämään parempia kohteita, jossa ne 15 vuoden maksuaikataulut toimii, niin teillä on nyt homma sitten jo tosi iso, niin minkälaisia rahoituksellisia haasteita sun kerrostalo-ostamisen päivätyössäni tulee vastaan? Joo, mulla oli semmoinen harha kuvitelma, että kun toiminta kasvaa ja luvut koko ajan on niin kuin hyviä, yksikin pankki, kenen kanssa aloitettiin yhteistyö jo aikaisella alkuvaiheessa, niin ne sanoi, että sitten kun yhtiöllä on niin kuin 5 vuotta takana päin, niin sitten voi päästä siihen parhaaseen rating-luokitukseen, niin sitten se vaikuttaa ehtoihin ja marginaaleihin ja muita. Ja sitten kun oli 5 vuotta takana ja oli mennyt kaikki hyvin ja luvut on kunnossa, niin mä ajattelin, että vitsi, että nythän kaikki on sitten hyvin, mutta kyllä se menee noiden pankkien kanssa kuitenkin vähän niin kuin just toisinpäin, että mitä suuremmiksi nuo velkamäärät niin kuin kasvaa, ainakin tässä koko luokassa, kun ne on niin kuin jo kymmenissä miljoonissa eikä yksittäismiljoonissa, se menee niin kuin haastavampaan suuntaan. Et kaikki toi, mitä Harri, säkin oot kirjoittanut ja mitä oot haastatellut kaikkia sun vieraita ja muuta, niin kaikkia näitä asuntosijoittamisen hienoja kikkoja, asioita, mitä voi tehdä, niin ylipäätänsä velkavipun käyttö. Se voi olla varmaan 80-kin, niin kuin miten vakuusarvot ja muut lasketaan. Kyllä se tippuu alaspäin siitä sitten, kun velkamäärät niin kuin kasvaa. Uudelleen rahoitus, mikä on ihan perusjuttu asuntosijoittamisessa, että sitten kun lainat lyhenee tai remontilla saadaan arvon nousua tai asunnon arvo muuten nousee, niin sitä uudelleenrahoitusta pystyy käyttämään ja sitä vapaata vakuutta. Kyllä se on tässä isossa kokoluokassa on niin kuin haastavaa.
Ja jos muutenkin niin kuin pankkeja miettii, niin onhan ne niin kuin pikkusen silleen niin kuin epävarmoja niin kuin kumppaneita. Esimerkiksi niin kuin pankkien niin kuin politiikka muuttuu. Saattaa muuttua, että ne suosii tai ei suosi asuntosijoittamista. Sä et voi vaikuttaa siihen niin kuin omalla toiminnalla niin kuin ollenkaan. Sitten niillä on myös tämmöisiä kiinteistökohtaisia limittejä. Että jos on riittävän paljon niillä jo kiinteistörahoitusta muuten, niin ne ei välttämättä pysty rahoittaa sitten just tiettynä ajankohtana niin kuin hankkeita. Niin sä et tiedä yhtään koskaan, että miten nekin menee eteenpäin. Sitten pieniltä pankeilta, ainakin meidän tapauksessa, niin, niitä loppuu vähän niin kuin rahatkin sitten kesken. Että ne ei pysty rahoittamaan kuin vaikka yhtä hanketta sitten kerrallaan, että niiden, me oltaisiin niin kuin liian iso asiakas sitten vaikka niiden taseeseen sitten suhteutettuna, niin kyllä sieltä tulee niin kuin monenlaista haastetta. Ja sitten meidän tapauksessa vaikka jos pitoisalkumäärää kasvatetaan ja se velkamäärä siellä kasvaa, niin se saattaa vaikuttaa näihin lainasaamisiin sitten näissä meidän niin kuin muissa niin kuin tukijaloissa. Että meidän niin kuin oman pääoman tuotto tuolla pitoisalkussa on kuitenkin niin kuin heikompi, mitä se on näissä meidän muissa liiketoiminnoissa, niin sitten se voi tulla meille niin kuin tietyllä tavalla vähän kalliiksi, että sitä lainarahaa ei välttämättä sitten tuukkaan ainakaan niin helposti niin kuin kaikkien näiden kolme liiketoimintayksiköiden pyörittämiseen. Et tässä nyt osa näistä haasteista, mitä tässä koko luokassa on tullut eteen. Mä oon sitä yrittänyt joskus aina sillä tavalla saada niin kuin aloittelevia ajattelemaan, että kun pitäisi pikkusen himmata sitä, ettei ihan täysillä uskoisi siihen, että asuntosijoittamisen kannattavan kasvun ydin on velkavivun maksimointi. Et kävisi joskus katselemassa noita Kojamonia Investors Housein, kun ne on pörssiyhtiöitä, niin niiden osavuosikatsauksia ja vuosikatsauksia ja katsoisi, mitä siellä puhutaan velkavivuista, niin kun niillä on mieluumminkin niin päin, että ne asettaa tavoitteen, että velkavipu tai omavaraisuusaste olisi siellä alle 50% tai 40% eikä ylittäisi 50%. Eli ikään kuin päinvastoin tavoitellaan sitä, että ei vahingossa jouduttaisi sinne 60 tai huikean 70% velkavivun tasolle, kun jotkut alkuun tulevat, niin luulee, että se asuntosijoittamisen salaisuus löytyy sieltä, että maksimoidaan se velkavipu. Ja jos pankkiri tekee vahingossa niin kuin jonkun laskuvirheen tai ei huomaakaan, että siellä on taloyhtiölainaa ja saakin, niin sitten kuvittelee, että nyt on niin kuin tosi huippukohde. Tai äkkiä se kasvu sitten pysähtyy tai hidastuu juuri sen takia, tai siihen tulee se stoppi, kun huomataan, että siellä olikin joku virhe tai ajatusvirhe, eikä saakaan sitä jälleenrahoitusta tai seuraavaa rahoitusta, kun ei ole vielä vakuuksia riittävästi. Joo, ainakin Kojamon tapauksessa myös niillä on niin kuin paljon rahoituksia vähän niin kuin muista instrumenteista, ne ei tule ihan suomalaista pankeista, ne tulee ulkomailta ja joukkovelkakirja lainamuotoisina. Niin varmaan siinäkin just huomaa sen, että sitä rahaa pitää tuossa koko luokassa vähän niin kuin etsiä sittenkin muuta kautta myöskin. Sitten näillä isoilla toimijoilla kanssa tietysti se riski tietyllä tavalla siihen, että jos, tai varsinkin niillä, että niiden pitää kuitenkin kirjata ne kiinteistöt, ne omistukset niin kuin käypää arvoa, ja jos käyttää niin kuin korkeampia velkavipuja ja jossain kohti niitä joudutaankin kirjaamaan alaspäin niitä arvoja, niin se yhtiö voi joutua niin kuin vähän niin kuin haastavan niin kuin tilanteeseen. Tietyllä tavalla sama on niin kuin piensijoittajillekin kyllä, mutta sitten kun ollaan tuolla pörssimaailmassa ja noin isoja summia pyöritellään, niin se koko luokka ja muu on sitten vähän toisenlaista, niin, ja riskienhallinnat pitää olla vähän toisenlaisia, niin ei siellä ei halutakaan, eikä ehkä oikein pystytäkään käyttää niin kuin NS-maksimaalista velkavipua. Joo, tämä oli oikein hyvä pointti, että niin kauan kun kaikki menee hyvin ja kaikki seilaa myötätuulessa ja aurinko paistaa, niin vähän semmoinen huonompakin sijoittaja voi kuvitella, että hän on tosi taitava asuntosijoittaja tai muuten vaan ajatella, että onpas tämä asuntosijoittaminen helppoa, kun näiden asuntojen hinnat nousee. Et sitten kun ensimmäisen kerran tulee sellainen tilanne, että jos joutuu sinne pankkiin meneen neuvottelemaan seuraavan sijoituskohteen lainaa ja siellä todetaan, että tässä on muuten sitten näiden nykyisten vakuuksien markkina, hinnat laskenut 10%, että ei tässä mitään, sulla on kuluttajasuoja, mutta
tämä tarkoittaa sitä, että ei sulla ole yhtään vapaata vakuusarvoa, että et saakkaan nyt sitten sitä suunnittelemaan lainaa siihen omarahoitusosuuteen, kun sulla nämä vakuusarvot on tässä olemassa olevassa salkussa tippunut, niin sitten tulee sellainen taas, että joutuu vähän niin kuin ottaa sitä happea ja keskittyy niihin muihin kannattavuuden tekijöihin, osatekijöihin, kun ei se tuukkaan se kannattavuus sieltä markkinahinnan nousun kautta. Ja mä en nyt tarkoita, että markkinahintojen nousu ei jatkuisi, vaan nyt me ollaan sitten uudessa tilanteessa, että pitäisi vähän niin kuin osata jollain tavalla tulkita sitä, että mikäs tämmöinen nimellistuotto ja reaalituotto ja nimelliskorko ja reaalituotto, että mitä se nyt sitten tarkoittaa, jos tilastokeskus raportoi, että asuntojen hinnat nousi vuodessa 5% ja se kuluttajahintojen nousu oli 6%, niin mitä se tuotto nyt sitten onkaan siinä asuntosijoittajalle, niin ei näihin ole ihan sellaisia, googlaamalla ei löydy suomenkielisiä vastauksia, 10 kappaletta, joita voisi niin kuin heti lukea ja ymmärtää, että juu, näinhän se toimii, vaan kyllä joutuu tätä ajattelua vähän ehkä tämän muuttuneen tilanteen takia tässä tulevina kuukausina niin vähän sitten haastamaan, että ehkä tämä ei meekään tämä 2020-luku ihan samalla tavalla seilaamalla, että ostetaan vaan vauhdilla sieltä ennakkomarkkinoinnista tai sitä kohdetta, vaan pitää keskittyä ja opetella niitä asuntosijoittamisen ansaintalogiikoita ja ymmärtää, että nyt taas sitten se alle markkinahinta, sen kohteen ostaminen, niin se voi olla mahdollistakin jostain ja se onkin tärkeää, kun sillä voi luoda sitä arvoa itse, kun se markkinahinta ei enää automaattisesti luo sitä arvoa, niin joutuukin sitten palaamaan niihin asuntosijoittamisen perustaitoihin. Kyllä, jos ne vaikeat ja haastavammat ajat koittaa ja ne vakuusarvot sulaa sieltä pois ja pankista ei oikein saakkaan sitä lainaan sitten niin helposti, että nekin lyö vähän hanoja kiinni, niin siinä tilanteessa vaikka olisi just ostohousti alassa ja olisi uskallusta tehdä uusia hankintoja, niin siinä sitten punnitaan kaikki omat taidot ja muut, että pystyykö niitä hankintoja tekemään ja kuinka paljon, jos tilanne on mennyt omassakin salkussa sitten ehkä vähän huonompaan suuntaan. Ja tämä on sitten just taas sitä aikaa, että ne, ketkä pystyy tekemään kauppoja, niin siellä voi ollakin sitten niitä mahdollisuuksia, että nekin kerrostalojen ostamiset, niin ne voikin tietyllä tavalla helpottua. Sieltä voi löytyä osaavalle pitkästä aikaa parempia kohteita sen takia, että ei olekaan sitä kilpailua enää niin paljon ja sitten ei sitä rahoitusta annetakaan enää niin helposti ja niitä myyjiäkin, joilla voi olla vähän kovempi halu ja hinku saada se kohde myytyä, niin niitäkin voi olla. Ja sitten ei välttämättä olekaan niitä tarjoajia siellä, jotka kilpaa tarjoaa ylöspäin. Niin sieltä alkaa tulee just niitä mahdollisuuksia, mitkä pitäisi muistaa, kun on uhonnut joskus siinä myötätuulessa ja aurinkoisilla keleillä. Että sitten jos tulee semmoinen tilanne, että nämä hinnat alkaa tippumaan ja tuotot nousemaan, niin sitten mä oon ostamassa, niin nyt pitäisi alkaa vähän niin kuin varautumaan siihen, vaikka kaikki näyttää synkältä, että olisikohan tästä synkkyydestä nyt sitten seurata niitä mahdollisuuksia, joita mä oon nyt itse ajatellut, että tulispa jonain päivänä vielä, että pääsis ostamaan niitä kohtuuhintaisia, hyvätuottoisia sijoitusasuntoja sijoituskohteelta, niin just näin. Semmoiset mahdollisuudet voi olla nyt edessä, että nyt pitäisi niitä taitoja sitten entistä enemmän hioa ja miettiä, että mitäs mä niitä löydän ja mitäs mä niitä ostan ja mitäs mä niitä rahoitan, jos ei sitä rahoitusta saakaan ihan niin helposti. Kyllä. Alleviivaan tässä sitä, mitä säkin oot varmaan moneen kertaankin ottanut esille, että hyvät pankkisuhteet on kyllä niin kuin tärkeät, että se pankkihenkilö siellä oikeasti niin kuin ymmärtää, että mitä sä oot niin kuin tekemässä ja että hyvä pitää myös kaikki omat laskelmat ja suunnitelmat pankin kanssa, että niistä ollaan sitten niin kuin samaa mieltä. Tässä meidän kokoluokassa, niin mä olen ainakin pyrkinyt siihen, että olisi mahdollisimman monta eri pankkikontaktia, varsinkin kun meilläkin on vähän erilaisia liiketoimintoja ja vähän erityyppisiä rahoituksia niihin tarvitaan, niin toiset pankit tykkää tietynlaisista ja haluaa tietynlaisia kohteita ja toiset toisenlaisia. Jotkut tykkää lyhyistä rahoituksista, toiset haluaa pitkiä. Niin pitää laajempi se on se repertuaari siellä pankkienkin keskuudessa, niin sen parempi.
tuossa korona-aikana, niin mä rauhoitin mieltäni sillä, että mä aloitin opiskelemaan kelloja. En mitään sijoituskelloja enkä mitään arvokelloja, vaan ihan vaan sitä, että minkälaisia erilaisia pilottikelloja ja sukelluskelloja ja bisneskelloja ja erilaisille käyttäjäryhmille olevia kelloja on ja mikä on kvartsia, automaattinen ja manuaalinen. Ja ajattelin sitten, että ostan aina uuden kellon kokoelmaani, kun teen jonkun merkittävän saavutuksen tai saan jonkun ison kaupan maaliin asti. Niin onko sulla tällaisia juttuja? Kirjoitteleksä niitä lappuja sinne jääkaapin seinään tai heitteleksä niitä johonkin lasikulhoon? Sulla taisi olla joskus semmoinen ajatus silloin viimeksi, kun juteltiin, että sä rupeat tällaista lappu muistiinpanoa pitämään, että aina kun sä saavutat jotain, niin sä kirjoittelet niitä muistiin. Joo, mä itse asiassa tässä kotona tällä hetkellä tässä tätä nauhoitusta tekemässä, niin mulla itse kädessä on tämä lasikulho, missä on näitä lappuja tällä hetkellä. En ole varmaan ehkä vuoteen näitä täyttänyt, mutta on täällä niin kuin kymmeniä eri juttuja pitäisi yksi päivä tuossa taas sitten täytellä, että mitä on tullut taas niin kuin tässä vaikka viimeisen vuoden aikana niin kuin tehtyä. Niitä on kyllä kiva katsoa taaksepäin niitä niin kuin asioita. Ja meillä on itse asiassa lasten kanssa tämmöinen toisenlainen lasikuppi, että siellä on sitten kaikkia sellaisia asioita, mitä on tehty yhdessä, ja sitten myöskin sellaisia asioita, että mitä haluttaisiin vielä niin kuin tehdä tästä eteenpäin. Niin molemmat on kyllä todella kivoja juttuja sitten peilata taaksepäin ja muistella niitä kaikkia asioita, mitä niihin on liittynyt. Tähän positiiviseen tunnelmaan on varmaan ihan hyvä lopettaa, kun tuossa vähän negatiivisiakin tai ainakin uhkia käytiin läpi ja tuli nämä lasikulhon laput. Niin siinä on varmaan semmoinen käytäntö, mikä mulla ei ole vastaavaa käytössä, mutta siitä voi ottaa kyllä itselleen sellaisen positiivisuusjutun, että rupeaa kirjoittelemaan noita lappuja. Kyllä mä ihan sitä suosittelen, se on ihan hauskaa. Sitähän voi tehdä monella tavallakin, jotkut ottaa vaikka valokuvia sitten eri asioista, niin se on vähän samantyylistä. Kiitos tosi paljon, kun nyt sain sut mukaan ja olihan tässä nyt aika paljon juteltavaa ja ainakin oman käsityksen mukaan, niin mä kyselin erilaisia kysymyksiä, mitä kyselin 3,5 vuotta sitten, että opin kyllä itse tosi paljon tästä haastattelusta ja keskustelusta, että kiitos tosi paljon, kun tulit mukaan. Kiitos, oli tosi mukava olla. Eiköhän me yritetään ottaa tässä välissä uudestaankin, yritetään tehdä asioita, mistä voidaan taas keskustella ja mistä pystyn ehkä jotain uutta ammentamaan sun lukijoille ja kuuntelijoille. Jos 1,5 vuoden päästä on taas joku iso juttu tehtynä, niin sitten yritetään. Mä oon sitten tiukempi, mä en anna periksi, että nyt siirretään taas eteenpäin. Se käy oikein hyvin. Ettei mene 3,5 vuotta taas, että kyllä 1,5 vuotta saa lisää aikaa, jos on tarvetta. Just näin. Okei, kiitos paljon, morjes. Kiitos, moi. Kiitos kaikille seurasta. Viikon päästä jatketaan. Morjesta.